No niin. Lenkkeilyä. Koira pissaa. Näisi. Mennään. Jaha. Nyt tulikin sit paskatilanne. Meillä on koira edessä. En pääse pois. Koira väistää tie toiselle puolelle. Meisi on häntä pystys. Meisi? Ei. Karvat alkaa nousemaan. Mä en nyt yhtään tiedä, mitä tässä tilanteessa pitäisi tehdä. Saatana. Rauha, hengitä. Hengitä. Huomenta. Meillä on nyt meisillä koulutus kesken. Me ollaan menty semmoiseen homeettaan kouluttamaan sitä. Eiks me aika hyvin? Mikäli mies sitä ymmärrä. Ainakin se käveli ihan nätistä ohi. Karvat on kyllä pystyssä. Mutta se ei vetänyt. Hyvä. Ai niin, ei saanut kehua.